Lapuorhaoja läkaisalainen kierroksen lähtien nousien kympitaulu on käynyt ylhäällä ja valo syttynyt ja se kun sammuu, niin sitten ei muuta kuin talla tiskiin ja menoksi ja näin lähtee tämä ryhmä tulemaan sieltä. Näyttää siltä, että siellä Mattila innoaa parhaiten. Kyllä, 32 Kallio kakkospaikalle ja sitten siellä on 69 Ojala. Näin se menee, Mattila, Kallio, Ojala. Tuo kolmen kärki, ykkönen, kakkonen, A, kolmonen ja nelonen, B, ja loput sitten, tai nuo kaksi jälkimmäistä kuljettaa siihen sijoituserään lähtöön. Näin tullaan, Mattila tulee ensimmäisenä täältä pippuhyllyltä, täältä tässä kaulassa kakkospaikalla, sitten 69 Ojala ja 52 numerolla Kaasalainen ovat kiepinaipaikassa kiinni. Ja kuudella noussut nyt tuohon kärkiajajaksi tuolta sijoituserä lähden parivaljakkoon. Tuorella vielä yrittää siellä sitten saada totta kai Kaasalaista kiinni ja ohittaa, että pääsisi jopa B-finaaliin kiinni, mutta onnistuuko siinä? Mattila tulee kärkipaikalla, Kallio kakkospaikalla ovat ajamassa A-finaaliin. Näillä suorituksilla näin Mattila täältä leikkaa ja on A-finaalissa, Kallio A-finaalissa, Kosko tähdyksen ajalla B-finaaliin ja 52. Kaasalainen B-finaali ja sijoitus lähtöön sitten Tuurala sekä 38 Ahola.